Moikka! Mä olin jo aikaisemmin esitellytkin, että tästä koneesta löytyy hitsattavaa ja täällä useampikin kohta, eli toi puomi ei nyt ole ainut tosta kohtaa, vaan täältä löytyy sitten Täältäkin löytyy sitten, mitä täytyisi yrittää korjata. Sitten on vissiin vähän huonolla menestyksellä aikaisemmin korjannut. Sitten kolmas sellainen kohta, mikä tässä nyt olisi, niin on täällä. Tuolla toisella puolella olisi jo. Täällä toisella puolella. Nyt sitten sama juttu. Tässä se isompikin on. Toi täyttyy molemmin puolin. Sitten siitä sä sait aika hyväksi. Siinä on nyt jonkinmoinen ura. Saissa se tietysti isompikin vielä olla, mutta niin, nyt täällä olisi ensimmäinen hitsaus tehty. Siihen on laitettu vähän sitten paikkaa päälle vielä. Tuollaista siitä nyt tuli. On näköjään jo maalattukin. Mitä siitä tarvitsee nyt saada paremmaksi? Auki sitten. Tuolta vielä tuota vanhaa ohkaisemmaksi sitten täytyy noin. Toi sauma tosta vielä sellaiselle kunnolla auki, että sen saa ensin hitsata siitä ja sitten siis saa uuden palan, sen saa tohon sitten tähän kaareen. Tästä lähtemään sen uuden palasen. Niin se menee vähän sinnekin sitten vielä. Niin, täytyy tohonkin sitten jotkut suikaleet. Tonne ja tonne sitten vielä. Kun nyt saa ensin noin tuolta pohjalta hitsattua. Joo. Mut eikö narallakaan? Tollasta siitä nyt sitten kuulemma aletaan hitsaa. Ja ihan mikillä. Ei ole. Että ihan väärällä koneella. Ei ole muuta konetta. Siihen joudutaan tyytyä. Nyt sitten aamutuimaani niin paljon tyyntä, että nämä hitsaushommatkin taas alkais pelittää. Sä oot sit saanut jo vähän siihen kiinni. No se iso palanen nyt olisi siinä sit silleen, niin kuin se nyt sitten siinä olisi. Joo, mutta sitten sinne sivuun, kun se nyt... Ah, tulisi nyt ensin tällainen ja sitten siitä tulee toinen tollanen siis sitten. Joo. Sitten sen aika näyttää, että mitä sille käy, että kestääkö se vai eikö se kestä.
No ei sit aikaisemmin tiedä. No, jotain nyt yritetty. Ainakin. Ainakin yritetty. Sinne maalin alle piilo. Piilotetaan kaikki räpellykset. Ja tämäkin onnistuu nyt kun tuulee taas niin oikein hyvin. Jollei olisi tätä videoa, niin ei näistä kukaan tietäisi, mitkä on sun räpellyksiä ja mitkä tässä jo oli valmiina. Tulee ainakin samanlailla. Ei niissä nyt suurta eroa kyllä on niin, että kuka ne on. Onhan nyt ainakin iso paikka, jos ei muuta. Niin, koko korvaa laadun, vai miten se meni? No niin, varoos nyt kun se tulee sinne. Ei kun se määrä korvaa laadun. Niinhän se menikin se sanonta. Määrä korvaa laadun, joo. Eihän nyt heti ruostu, kun on vähän edes maalia pitäisi. Niin. Niin, tuohon tollanen kolmio siihen vielä lisäksi. Kolmio, niin tuohon lisäksi. Joo, nythän se on sen verran lähelle, että siihen vaan. Noi loput kulmat saa tosta, kun lekalla lyvää vähän siihen. Se on sit siinä. Toi on nyt tossa tonne. Se nyt jotain siinä tukee. Niin, pääasia kun ei nyt heikenny. Niistä nyt aina voi olla sitten ihan niin varma. No, ei tietysti.
tämän puolen hitsaus on nyt täällä sitten jo tehty ja maalattukin. Tollanen. Se nyt on. Onhan ne nyt ainakin toistaiseksi peitossa ne repeämät. Niin, ennen kuin tulee uusia. Niinpä. Tämä suunnitelma on tehty. Tässä on tämä tämmöinen palanen, mikä on lähtenyt irti, niin se pitäisi ottaa varmaan sitä kokonaan pois. Sitten tekee semmoisen palasen, minkä saa tonne sisäpuolelle. Saa sen sitten hitsattua kiinni sinne sisäpuolelle ja sitten saa tähän päälle puolelle vielä toisen palasen. Toisen palasen sitten siihen vielä. Että sellainen nyt on alkusuunnitelma. Mitä sieltä seuraa, niin sitä hän ei vielä tiedä sitten. Ensimmäinen toimenpide on. Tää varmaan kannattaa ottaa tosta pois, se on vaan siinä tiellä. Ja kun sitä vähän nostais tuota, että se olisi tuonne ylöspäin, niin tulisi tämän raudan tästä takaa vähän paremmin esille. Jokuhan oli arvutellut, että tämä olisi tuolta toiseltakin sivulta samanlailla, mutta se kyllä nyt on ehjä, se on katsottu. Niin ei siellä ainakaan ole vielä löytynyt. Tuskin ei nyt siellä kauheasti piilossa sitten olisi, kun tässä puolella ne näkyy näin selvästi. Ja tämähän se hankalin paikka on, ja mikä on jäänyt taas sitten viimeiseksi. Noi muut on nyt sitten suurin piirtein hitsattu. Tällainen tunkkiviritys, että me saatiin tuota oijottua, kun se lekoilemalle ei inahtannutkaan. Nyt se menee tonne tasoihin toi. Pitääkö siihen nyt sitten vielä rälläköidä kuitenkin leveämmät noin? Ja näyttää sellaiselta. Niin, kun siinä ei ole nyt kun se terälevunen. Joo. Levunen aukko. Elikkä siitä se oli nyt otettu tunkille tuki. Olis tää puomihitsaus täällä ja siitä oli kommentoitu, että tarttis jo tietää, että mitä tekee. Nyt on otettu valkoinen kauluspaut ja sitten päälle, että asianmukainen pukeutuminen. Ja jos sä nyt koitat sitten kertoa, että miten sä tän nyt sitten, mitä sä oot tehnyt ja mitä se olisi tarkoitus tehdä. No siitä on nyt kaikki huono pois. Ja toi on tosta rälläköity tolla lailla auki. Sitten tästä tulee tällainen palanen tänne sisäpuolelle. Sen saa nyt sitten hitsattua tuohon hyvin kiinni tuohon. Toivon mukaan.
sitten siihen on tarkoitus tulla päällekin vielä, mutta ne nyt sitten tehdään vasta kun saadaan ensin tää rako umpeen ja tää reikätukko. Elikkä sitä oli tuolta alhaaltakin sitten. Niin, se täytyy nyt vähän tosta. Sitä me vähän tunkattiin jo tossa. Niin, tosta täytyy vähän painaa, että se menee tonne kiinni. Niin. Siitä se täytyy nyt aloittaa, että sen saa sen kohalleen. Ja. Että siitä sitten vaan. Ja ei todellakaan pahastuta, jos joku haluaa sitten neuvoa, että kuinka tämä olisi pitänyt tehdä. Elikkä niitä on varmaan sitten jo tehty, kun tämä on sitten niin, tulee niin on julkaistaan. Niin. On se tehty, kun julkaistaan, mutta tosiaan jos joku tietää, että kuinka tällainen olisi pitänyt sitten oikeasti korjata, niin saa kyllä kertoa, ei pahastuta. Ja se nyt tiedetään, että hitsauskone on väärä kone. No niin, se on kyllä jo heti ihan jo siitä voidaan niin lähteä, että meiltä ei löydy kuin tämä mikki vaan. Pieleen menee jo siinä vaiheessa. Kyllähän sen nyt tosta saa ton tonne. No, mihin mä nyt tullaan tänne? Eiköhän se pysy siihen. Sitten. Mitäs vielä? Olisi joku tuohon, tossa on vaikka pärjää. Ai niin, sen tunkin suojaksi, sen tunkin. Nyt tarvitsee, kun tonne saa vähän, että se pysyy siinä, niin se saa pois sen tunkin. Ja nyt sä sait sitä sen verran kiinni, että nyt se on sen verran kiinni, että se ei tarvitse tunkia enää. Että räpelletty on. Ja nyt on hitsattu siitä noin. Nyt on seuraava ajatus, että tähän tulee tällainen palanen. Sen saa sitten tonne ton pään. Sitten kun se on siellä, niin sitten tähän tehdään tällainen. Melkein siihen käy, mutta ei ihan. Johonkin tuohon. Että sellainen ajatus nyt on. Tästä täytyy nyt rälläköidä vähän pois, että se tulee tavallaan. Ei jää liikaa tänne rakosta, mutta jää kunnon rakoinen kuitenkin. Kun maadutus oli äsken tossa kiinni, niin ne rämmäneet siitä.
ne siitä ja se sieltä se ei ota. Elikäs nyt sulla on sitten tehty siihen mitä. Räpelletty on taas. Sitten tämä tulis nyt sitten jotenkin tähän tällä lailla. Eiköhän se siitä. Sieltä on vielä tuolta toi pää hitsäämättä, mut kun tota, jos nostais tota puomia ylöspäin, niin jos sinne pääsis sitten vähän paremmin. Mukava paikka. Thank you.
Nyt olisi sitten tämä viimeinen kihitsaus tässä tehty. Sittenhän se jää nähtäväksi, kuinka siinä käy. Pitäisikö tässä nyt sitten sanoa seuraavaksi, että seuraavia hitsauksia odotellessa. Aika näyttää, kuinka sen kanssa käy niin. Täytyy tehdä vaan ihan kevyitä hommia. Ajaa sunnuntaina hiljaa. Niin.